Suomen paras erikoisautonäyttely Extreme Car Show ja Pohjoismaiden johtava Offroad Expo Tampereen messu- ja urheilukeskuksessa lokakuun viimeisenä viikonloppuna. Extreme Car Showssa esillä Euroopan hienoimmat erikoisautot, työnäytöksiä, autorakentelu ja varustelu sekä seksikkäät carbabesit. Offroad Expossa esillä maastoprätkät, mönkijät sekä ajovarusteet. Samanaikaisesti molempien tapahtumien kanssa ajetaan jännittävä Supercrossin SM-finaali. Ilmoittautuminen tapahtumiin on nyt käynnissä x-treme.fi ja supercross.fi sivuilla.